be light. There was light. Tulin tänne soittamaan. Huomasin, että virvelin kalvo on rikki. Emme jaksa enää, kun se on toistamiseen mennyt paskaksi. Niin ei jaksa vittu joka kerta ostaa niillä kaljarahoilla jotain uutta kalvoa. Ei, kello sitä tulee. Siinä on. Sitä on kyllä vähän, kun ei ole vähän. No ei, mutta olisi yhden. Sä olit viime. Ei ole tuolla Alepubissa kyllä yhtä soittomeininki, mutta nyt olkaa vähän Alepubissa. Onks toi jostain? Mistä se menee? Aasta. Eestä varmaan. Aasta. Milla, mitä me tehtiin sille viimeks, kun me... Ai Matti, sä viitit se jonnekin kohdalle. Niin, siis niinku se on täällä, mutta mä oon kattonut tää saatana vittu 150 kertaa. Täällä vittu etkä oo! Ei löydä! Eiks vois toimia? Laitetaan jotain muuta. Tää on samanlainen kuolevainen, mä oon kaikki kuin muun kunnasti lihasmuistia ja noitten kanssa. Sitten lähtee se, mitä me katsottiin silloin. On se humppa. Miten se mainos tehdään? Ei se pitää miettiä. Että... Ei se vois niinku... Miten se menee se? Tuosta ei kyllä kuulu. Vittu mitä vaikeuksia. Vittu. Penderi. Oikein oli kunnon vittu orastava vituutus kyllä. Oikein ilmassa tuossa aloituksessa. Kun ei kukaan meidän ollut löytössä. Tää kuulostaa kyllä jyhkeelle toi. Just se di-di-di-di-di. Siinä oli vittu hyvä soundi siinä. Afrobeat samaan tien. Mikäs se meni se biisi? Afrokyypä jazzy. Ei sitä, mutta pistä tota afrobeattia sinne hyvää. Joo. Ja vitu hyvä. Sillä että se lähtee ei sit mukaan tommosella pateettisella paskalla. Sit se lähteekin vittu tommosella. Joo. Nyt.
Vittu, nyt kyllä aurinkopiiloo. Kyllähän sitä olisi hyvä lähteä Afrikkaan saatana, kun lämpimissä oloissa lähtee noin hyvin soitot. Aurinko alla. Meikä voisi olla 600 tässä. Sitä paitsi kun keikallakin on silleen, kun on soittanut vähän aikaa ja ikipäis, niin silloin on paras meikki. Niin. Tuolla saa boostattua suoraan siihen kyllä. Vaikka aluksi vähän oli. Aluksi vituttiin. Kaikki meni niin kumoon. Mutta se ehkä se, että se vituutus purkaantui joksikus aivan ihanaks musiikiksi. Vituu, että soitit, heitä dokaa.